Keskiympyrä on tällä hetkellä Helsingin ytimessä. Katsotaan, löytyy tätä isota kirkota niitä oikeita jalkapallofaneja. Seuraatko te jalkapalloa? Kyllä. Seuraatko te HJK:ta? Niin veri. Savosta on. Mutta silti HJK:t seuraat? HJK:t, jos suomalaiset seuraavat, niin HJK:t, kyllä. Oletko sinulle katsoa HJK:n pelejä paljon? HJK:n peliä en ole kattonut ikinä, mutta TV-puolta enemmän. Oletko ollut katsoa matseja? En. Meinaatko mennä? En. Mikä olisi semmoinen, mikä saisi sinut sinne katsomaan niiden pelejä? Jos ne miehet pelaisivat ilman paitaa. Okei, loistava. Seuraatko jalkapalloa? Ehdottomasti. Oletko sinä HJK:n miehiä? En ole suuri Suomen Fudis-fani vielä. Ainakaan. Ootko ollut kattoo HJK:n matse? On ollut, en ole tänä vuonna käynyt. Meinaatko mennä? Mahdollisesti. Seuraatko jalkapalloa? Jonkun verran. Ootko täältä Helsingistä kotoisin? En ole, on Imatralta. Okei. Okay. Eli onko HJK tuttu seura sulle? On tuttu seura kuitenkin. Joo. Mikä on sun ykkösjoukkue, jos puhutaan suomalaisista joukkueista? No kyllä se HJK on, että sitä tulee eniten seurattua. Okei. Okay. Mistä se HJK on tullut sulle? No varmaan ihan siitä, että sen verran vähän tulee seurattua, että sit niinku siitä mainosta, tai niinku siitä tulee eniten juttuja lehtiin ja muualle, niin sitä kautta sitten. Seuraatko jalkapalloa? Joo, seuraan. Veikkausliigaa lähinnä, en muuta. Okei, okay. No täällä Helsingissä varmaan HJK on ykkösjoukkue. No siis, kyllä se aika niinku ehdottomasti on, että on vain yksi klubi, on meillä ollut aina sanonta. Joo, ja sä oot aina kannustanut HJK:ta. No siis poikkeuksetta, että pienestä pitää. Sonera Stadiumin liepeiltä löysimme Joensuussa asuvan Miikka Siparin. Välimatkasta huolimatta HJK on miehen ykkösjoukkue. Sä oot HJK:n kannattaja, mutta sä asut Joensuussa tällä hetkellä. Joo, tosta Porvoosta kotoisin, mutta Joensuussa asun nyt opiskeluja aihe. Minkälaista on olla Joensuussa HJK:n kannattaja? Kuinka paljon sä et pysty ylipäätään seuraamaan HJK:n tekemistä? No, netin välityksellä. Ja pari peliä mä oon käynyt Kuopiossa katto. KuPSin pelejä, KuPS HJK. Mistä asti sä oot seurannut HJK:ta? Mistä se on, tai mistä on ylipäätänsä lähtenyt, että HJK? No se nyt on ollut tässä lähin. En nyt osaa sanoa, että mistä lähtee. Varmaan siitä, kun alkoi futista seuraamaan, niin suunnilleen siitä lähtee. Se on ollut tää lähin ja muutama oman kylän poika pelannut siellä. Ja silleen niin kuin, siellä on ollut helppo tulla katsoa pelejä. Oletko miettinyt, että sä menet tonne näiden fanien kanssa huutamaan vai jotain rennosti vaan tuolla istumapaikalla? Ihan rennosti tuolla. Tavan kansalaisten vieressä. Niin, ei ole käynyt mielestä meistä sinne huutaa. Ei. Lähinnä jos asuisi tässä Helsingissä, niin olisi vähän helpompi tulla peleihin, niin sitten voisi harkitakin kausikorttia ja voisi ehkä harkitakin, että menisi sinne mukaan räyhäämään, mutta kai ei tule käytyä kuitenkaan joka pelissä, niin se on vähän hankala kuitenkin sitä tosta lähteä. Teemu Tainio ei esittelyitä kaipaa. Keskikentän pohjalla rajusti töitä tekevä Tornion terrieri toimii nykyään HJK:n kapteenina. Niin, sä oot Ranskassa pelannut ja sä oot myös Englannissa pelannut monta vuotta. Miten Ranska ja Englannin kulttuurit, tämmöinen jalkapallokulttuuri, niin eroaa toisista? Että onko radikaalejakin eroja? No ehkä se Englannissa on vielä tietenkin se seurarakkaus on kovempaa, että siellä tosiaan kaupassa kaikennäköiset vanhemmat rouvatkin tuli sanomaan aina tunnisteja ja sitten ne muisti aina sanoa se oman suosikkijoukko, että sitä ei vaihdettu. Ja Ranskassa oli semmoisia pieniä fanijoukkoja, jotka piti meteliä, että Englannissa se on yleensä se koko stadikka sitten mukana. Että kyllä minä tykkäsin sitä Englannin valioliigasta, että se oli ihan huippu. Tosiaan teillä vaihtui valmentaja tässä kauden alla nyt, niin sä oot tuolla MSL:ssä pelannut, niin muistan joskus radiohaastattelussa sanoit, että siellä vaihtui pelaajatkin aika tiuhan tahtiin, että tulit koppiin, niin välttämättä ei ollutkaan kaveri enää siinä vieressä. No se oli kyllä aika sirkusta, joo. Että meillä oli perjantaina ottelupalaveri ja sitten minun piti pelata yhden kaverin kanssa keskellä ja sitten lauantaina meni peliin, niin se olikin se vastustajan keskikenttämies, joka istui minun vieressä ja sitten pelattiinkin sen kanssa siihen. Tämä oli se aika huimaa välillä, mutta siihen tottui kanssa. Oliko se niin kuin jotenkin rankkaa henkisesti, että sieltä saattoi yhtäkkiä yksi kaveri lähteä? No kyllä sitten varsinkin niille jenkkipelaajille, joilla oli sopimuksella semmoinen pykälä, että saattoi yhtäkkiä tulla muuttu, että yksikin kaveri just osti kämpää ja sitten seuraavana päivänä lähdettiinkin ihan toiselle puolelle maata. Eihän se ihan helppoa varsinkin ole pieniä, mutta mulla ei ollut sitä pelkoa onneksi, että tulee siirryt. Oliko siellä MSL:ssä mitään muita tämmöisiä erikoisuuksia? No joo, en tiedä sillä lailla. Ehkä harvemmin tullut maan sisäisessä sarjassa tullut lennettä 9 tuntia ja sitten on 5 tunnin aikaeroakin. Tietenkin se oli aika shokki välillä, mutta
Se oli huikea 2 vuotta, että tykkäsin kyllä olla siellä. HJK:ssa nyt toinen kausi käynnissä, niin oliko se päätös siirtyä HJK:hon helppo siirtyä, kun Suomeen päätit palata tai lähteä tuolta Amerikasta pois? No joo, periaatteessa meillä oli ykkösvaihtoehto tulla Suomeen ja HJK:hon ja sitten saatiin hommat sovittu aika nopean. Ei siinä ollut sen kummempaa. Mm. Miten HJK:n seurana, niin sä oot nähnyt paljon eri seuroja, niin kuinka lähellä HJK on niin tämmöistä Euroopan huippua ihan seurana ja ottaa huomioon kaikki organisaatio ja harjoitteluolosuhteet ja stadioni myös? Niin, no koko ajan tietenkin mennään eteenpäin, että tuota, nytkin on tulossa uutta hallia ja koko ajan tämä organisaatio kasvaa, mutta onhan se selvä, että siinä on vielä matkaa. Kuitenkin niin paljon niin eri resursseja pyöritään kuin tuolla isoissa liigoissa, että tuota, on enemmän väkeä ja on rahaa mitä käyttää, niin onhan se aina helpottaa sitä elämää, mutta kyllä HJK koko ajan menee eteenpäin ihan hyvällä mallilla. Näyttää olevan täällä kuvit, että juniorityöhön on panostettu paljon ja minusta se on ollut myös hyvä. Sä oot kapteenina toiminut nyt, niin nyt on Mika Lehko sua HJK:n puikossa, niin minkälainen on niin valmentajan kapteenin suhde täällä HJK:ssa? No hyvä, että ei meillä tietenkin Bana entinen pelikaveri, niin tunnettiin jo vähän aikaisemminkin. Ja ei, meillä puhutaan asioita rehellisesti ja käydään läpi juttuja, niin meillä on hyvä suhde. Niin, että käytte ihan niin pelillisiä asioita läpi myös. Joo. No se olisi minusta ehkä valmentajan hölmöyttä, että jos on kumminkin paljon kokeneita pelaajia joukkueessa, jos ei sitä hyödytä, että Pana kyllä itse tietää se. Kysyille, tietenkin hän teki aina päätökset, se on ihan selkeä, mutta tietenkin kysyilee välillä, mitä mieltä me ollaan ja minusta se on se fiksuin tapa. Oletko nähnyt sellaisia valmentajia, jotka ei ole käyttänyt tällaista kapteenia justiin tähän tarjotukseen? No ei se, niin se on kai niitäkin, mutta ei se välttämättä tarvitse kapteeni, että se on just, meillä on paljon kokeneita miehiä, että totta kai fiksu valmentaja hyödyntää myös sen, mutta tietenkin on se pääjehu sitten, että kuka määrää kaiken, että sillä, ainakin jos itse kuvittelisi, että olisi valmentaja, niin tekisin näin samalla lailla. Keskiympyrä. Käy. Parakko. Yle puoltasi etutut. Ei kyllä ole. Ei olekaan. Mitä sinne pitäisi istua? En mä tiedä. Sattu kumasas jalkut meidät. Sattu perheet, että kello on varttia vanha. Me pitää mennä jo. Meillä on kiire. Niin Munkkiniemi. Se jäi nyt siihen. Veikkausliigalle. Sulla on tuollainen IFK-lippi, sä oot sä IFK-miehiä. Mä sanon noin, koska ei se pitäis sulle niinku tämmöset. Se on HJK:n koti. Se on ero stadion. Mä olin vähän jurruissa tuo HJK. Se on HJK. Valti. Okei, otetaan uudestaan. Tämmönen oli Suomen pääkaupunki Helsinki. Suuri kaupunki, mutta niin on seuraava. Sori. Tämmönen on Suomen pääkaupunki Helsinki. Suuri on seurakenttä, mutta... Tunnen yhden anteron. Onks se protagonisti vai antagonisti? Miten ne erottaisin toisistaan? Protagonistin ja antagonistin. Protagonistin ja antagonistin. No mä tapasin sitten kaupungissa naisen. Ja se hymyili mulle tietyllä tavalla. En epäröinyt yhtään, kysyin rohkeasti suoraan.